se muisteli sitä vasta. Ei se maailmankaan yhteen halua. No sen toimintakyky, se kelekka tuossa ja se kiinnitti huomioon tuossa kun kelekka tuli vastaan, niin se näkyy siinä se, että se on käynyt poroja paimentamassa, niin se oli tosi hyvin suuntautu sitä kelekkaa päin ja se niin kuin ihmetteli, että jo nyt tämä on kumma hilvas, kun tämä ei tottele, kun hän sanoi, että ei tule enää tänne päin. Ja siinä se esitteli myös taisteluhaluaan tosi hyvin kelekalla. Pimeä oli se, kun pääsi sisään siellä, sinä olit siellä houkuttelimena, niin kun se pääsi liikkeelle, sitten se ensin vähän aikaa mietti siinä korkealla kynnyksellä, mutta sitten kun se lähti liikkeelle, niin se selvitti tosi mallikkaasti ja kiipesi sinne penkille ylös ja sieltä vasta sinua tervehti. Se on +1 kohtuullinen kuitenkin, se on hyvästi plussalla. Terävyys, kun se oli yksin tuolla seinässä, sitä ihminen kävi uhkaamassa, se ensinnäkin se jäi hirvittävän huonoa asentoa, silloin se tuntui tosi epämiellyttäväksi olossa, se oli tiukalla ja se oli veossa näin päin. Se oli huono asento, sillä mä yritinkin painostaa sitä, että se kääntäisi ja tuntisi itsensä paremmin siinä, mutta kuitenkaan niin se ei nouse ihmistä vastaan eikä osoita aggressiivisuuttaan. Ja mikä tärkeintä, se on rehellinen, se on, kun uhkaa ei ole, niin se pystyy menemään, vaikka ensin oli uhkaa mulla, niin sitten meni siihen, se on täysin turvallinen. Se jää pieneksi, mutta ilman jäljellä jääviä hyökkäysalueita. Eikä olisi tarviskaan. Ei ole tarvis. Puolustushalu, teidän pienintä mahdollista laumaa vasten hyökättiin. Se osoitti hyvin siinä, että halua on. Ja se on jopa pikkasen plusmerkkinen. Se on pieneen merkitty. Se on ehkä pienen yläreunassa lähellä kohtuullinen, ei vielä ihan kohtuullisen. Se on hyvin mukana siinä, ottaa uhkaa vastaan, mutta uhka on niin voimakas, että joutuu väistämään kuitenkin. Se on ihan hyvin ja taistelee siinäkin tosi hyvin sitä uhkaa vastaan. Taisteluhalu, se on +2 kohtuullinen, se on hyvää voimavaraa sillä, sieltä se ammentaa itsensä tosi tehokkaasti sitä voimaa, että se pystyy toimimaan. Hermot, siinä on sillä niin kuin pikkasen, että se lähti niin kuin tämä testi hirveän hyvin ja näytti niin kuin nytkin näyttää, että se on hyvin hallinnassa, sillä se ei ole enää paineistunut eikä mitään, mutta tuossa kun lähdettiin testiä viemään eteenpäin, niin kyllä se rupesi keräämään painetta ja se tuli semmoista epämääräistä sähinää sille. Ja mutta plussalla pysyy, hieman rauhaton on se sanamuoto, ehkä se kuvaakin aika hyvin, vaikka nyt se on rauhallinen. Mutta tuossa kun tulee jännitystilat vaihtelee, niin se menee vähän epävarmaksi. Sitten sen temperamentti, +2 kohtuullisen vilkas, se tekee niinku semmoiset virkamiesmäisesti tarvittavat liikkeet ja ei yhtään enempää. Ja kovuuspehmeys, tuo haalari on se erikoiskoe, sen se muisti yllättävänkin voimakkaasti. Ei vielä riitä ihan sekään puhtaaseen pehmeeseen, mutta siinä on pehmeyttä nyt olemassa, tai se otti tuon jostakin syystä niin kovasti. Muualla se ei niin kovaa ottanut, mutta tuo haalari oli sille kova. Se on kuitenkin +1 hieman pehmeä, että siellä on sitä pehmeyttä. Sitten tuo luoksepäästävyys, luoksepäästävä aavistuksen pidätty. Siinä on se pikku jännitys. Se jännittää, kun se tulee. Ja ei sen enempää, ei se ole mikään vaarallinen eikä mitään, mutta se vain jännittää vierasta ihmistä vähän. Laukaus varma, miinuspisteitä ei ole, jostain 40 pistettä. Hyvät pisteet, hyvää rotuunsa edustaja ja hienosti viestitä eteenpäin omalla reippaalla tyylillä. Sen näkee, että teillä on hyvä väli. Sen näkee minun mielestä hirveän hyvin. Niin. Samalla lailla vain eteenpäin ja hyvä. Hirmu kiva rotuunsa edustaja. No niin, hyvä.